Uskon näin, että Jumalan pyhä henki tahtoo toivottaa meidät tervetulleeksi lähemmäksi Jeesusta. Nytkin tässä näin. Joten myös omasta puolestani on hyvä olla teidän seurassa. Oi sinä pyhä Herra, kiitos siitä, että sä oot meitä johtanut tänään tänne yhteen kokoontumaan. Ja Herra, ennen kaikkea, Herra, tule sinä ja ole sinä pyhän henkesi kanssa täällä, koska näin olet luvannut, että missä kaksi tai kolme on koolla, niin sinä olet siellä. Ja kiitos siitä myös, että sä oot silloin, kun me olemme yksin. Herra, silloin me emme ole koskaan yksin, niin kuin tuossa laulussa, kun sinä oot ystävämme, todella uskollinen ystävämme. Oi Herra, kiinnitä meitä sinun runkoosi niin, että ei meille käy niin kuin näille oksille, jotka tämä tuuli on tuolta koivuista ja puista karistellut. Ne oksat ovat kuivia, ne eivät ole kiinnittyneenä runkoon, eikä toinen toisiinsa niin, että ne olisi pysyneet myrskyn tullessa yhdessä. Herra, tämä on todella sydämeni syvältä rukous. Kiinnitä meitä yhä enemmän sinuun. Herätä meitä sillä tavalla, että me huomaamme, olemmeko me irtoamassa vai haluammeko kiinnittyä sinuun. Ja silloin, kun me haluamme on kiinnittyä sinuun, silloin ei myrskyt pääse meitä irroittamaan. Oi, tätä pyydän, Herra. Meillä ihmiselämässä, niin Herra, sinä tiedät kaikki ne myrskyt, mitä meille tulee. Mutta Herra, herätä meitä kiinnittymään sinuun. O Herra, jää ohjaamaan tämän tilaisuuden sanat, laulut sinun pyhän henkesi johdolla. Nimessäsi Jeesus, aamen. Tuossa jo alkulaulussa puhuttiin sydämestä. Ja minä puhun tänään sydämestä. Me hyvin usein käytetään sanontaa, että täydestä sydämestä. Mietimmekö silloin, mitä siellä on? Miten täynnä ja millä se täyttyy? Sitten myöskin puhutaan sydämen kyllyydestä. Ja oi Herra, minä haluaisin tänään puhua siitä sydämen kyllyydestä, minkä sinä Herra annoit mulle tässä muutama päivä sitten. Kiitos siitä. Ja näin on, että jos sydämemme on puhdistettu Jeesuksen pyhällä verellä, silloin siellä alkaa sydämessämme vaikuttaa elämä. Tän on omakohtaisesti kokenut. Siellä alkaa vaikuttaa elämä. Totta kai, kun on hänen halu juurtua. Hän on muuttava kivi sydämemme lihasydämeksi.
Silloin myönteiset vaikutukset viriävät monipuolisesti, todella monipuolisesti, niin oman sisimpään kuin ympäristöönkin. Ja asioihin ympärillämme oleviin ihmisiin ja heidän asioihin. Siis se vaikutus meistä heijastuu näin, Jumalan vaikutus. Ja nyt mä poimin muutamia kohtia Raamatusta, joissa kuvataan sydämemme ominaisuuksista ja tilasta ja asenteista. Siellä on todella Raamattu täys erilaisia asenteita, erilaisia sydämen tiloja. On masentunutta, on katkeroitunutta, on sydämemme tila voi olla hyvin moninaisessa tilassa. Mutta se voi myös olla ahdas. Mutta nyt tuon tässä semmoisia asioita muutaman kohdan, jotka vähän ovat avaramasta lähtökohdasta. Silloin kun päästämme Jeesuksen sydämeen, meidän sydämestämme tulee asuttu. Tämä on yksi ominaisuus, että meidän sydämemme on asuttu. Ja nyt luen Raamatun jakeita tuosta muutaman, Efesolaiskirje 3 ja sieltä jakeesta 16 ja kiinnittää huomioon vielä tuohon jakeeseen 17, jossa puhutaan juuri tästä asuttamisesta. Ja luen sen tuonne ihan 21 jakeeseen asti, koska tämä Raamatun kohta on todella antoisa. Ja tämä on myös ihan rukous. Rukoilen, että hän sanomattomassa kirkkaudessaan hengellään vahvistaisi ja voimistaisi teidän sisäistä olemustanne. Näin Kristus asuu teidän sydämissänne, kun te uskotte, ja rakkaus on elämänne perustus ja kasvupohja. Silloin te kykenette yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittämään kaiken leveyden, pituuden, korkeuden ja syvyyden. Ja voitte tajuta Kristuksen rakkauden, joka ylittää kaiken tiedon, niin Jumalan koko täyteys valtaa teidät. Jumalalle, joka meissä vaikuttavalla voimallaan kykenee tekemään monin verroin enemmän kuin osamme pyytää tai edes ajatella. Olkoon ylistys seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja ikuisesti. Amen. Tässä näemme tämän, että miten monipuolisesti on vaikutukset, eli kaikkien yhdessä me kykenemme käsittämään kaiken leveyden, pituuden, korkeuden ja syvyyden. Se ei ole kerralla näin tehty, mutta miten monipuolisesti me saamme elää, kun olemme antaneet Kristuksen tulla asumaan sydämiimme. Siellä on se kasvupohja, perusta, varma perusta. Ja täällä todella luvataan monin verroin enemmän kuin osaamme pyytää tai edes ajatella. Ja siitä ylistys hänelle. Me monta kertaa ylistämme vain suullamme ja sitten se sydämen asenne näyttää, kun me astumme tämän rukoushuoneen oven ulkopuolelle. Onko se jäänyt vain suulla ylistämiseksi? Oi Herra, auta minua tässä. Sitten sydämestämme tulee myös näkevä. Ja siihen tässä Efesolaiskirje 1. Ja siinä puhutaan jakeessa 18 näkevästä sydämestä. Mutta luen tuosta ihan 17 jakeesta alkaen tuonne 23.
Tämäkin on rukous. Me olemme rukoushuoneessa. Me voimme nämä Jumalan sanat rukouksena tallettaa sydämeemme. Minä rukoilen, että Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja näkemisen hengen niin, että oppisitte tuntemaan hänet. Meidän täytyy koko ajan oppia tuntemaan häntä yhä enemmän ja enemmän. Ei se ole kerta annos. Emme voi sanoa nytkään vielä, että me tunnemme hänet täysin. Ja että hän valaisisi teidän sisäiset silmänne näkemään, millaiseen toivoon hän on meidät kutsunut. Miten äärettömän rikkaan perintöosan hän antaa meille pyhien joukossa. Ja miten mittaamaton on hänen voimansa, joka vaikuttaa meissä uskovissa. Se on sama väkevä voima, jota hän osoitti herätessään Kristuksen kuolleista ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelle taivaassa. Ylemmäksi kaikkia valtoja, voimia ja mahteja. Ylemmäksi kaikkia herruuksia, jotka mainitaan tässä ja tulevassakin maailmassa. Jumala on alistanut kaiken hänen valtaansa ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle seurakuntansa pääksi. Seurakunta on Kristuksen ruumis ja hänen täyteytensä, hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Eli tässä tulemme taas siihen, millä me sydämemme tahdomme täyttää. Ja tämä tärkeä asia, Kristus on seurakunnan pää. Tämä on näitä Jumala minulle muistuttaa. Eli kun tätä päivääkin ajattelin, mutta toisaalta se tuli sillä tavalla, että en ollut varma, onko se tänään, mutta nyt on näin. Ja, mutta matkalla ymmärtämään noiden edellisten jakeiden merkityksen, voi sydämemme joutua kokemaan särkymistä, murtumista, koska sydämemme täytyy uudistua aika ajoin, jotta se säilyisi elinvoimaisena hengen hedelmää kantaakseen. Vanhan on pois mentävä, että uusi voi kasvaa esiin. Se on näin. Olen kokenut tämä omalla kohdalla. Ei uusi voi tulla esiin, ellei vanha mene. Se on sama kuin silmusta syntyy kukka-aihe, niin aina niihin ulkokuorien on sieltä poistuttava ennen kuin se pääsee sitten tulemaan esiin. Mutta Jumala ei jätä meitä siihen särkyneeseen tilaan. Hän lohduttaa. Ei hän jätä meitä yksin sen asian kanssa. Hän lohduttaa joko sanasta, lähimmäisten kautta. Hän on hyvin moninaiset muodot, niin kuin monessa kohden Raamattua saamme lukea. Ja oikeastaan tämä lohdutus on Raamatun ydinsanomaa, koska sehän on lohduttavaa, että hän kuoli, jotta meillä olisi elämä. Se on meidän lohdutuksemme täysin. Ja tämän takia hän myös nousi ylös. Hän teki siitä täydellisen ratkaisun. Ja kun vilpittömästi anteeksi annamme toisillemme ja myös itsellemme. Tässä sitä onkin opettelemista. Vielä me voimme lähimmäiselle sanoa, että juo, mä oon antanut anteeksi. Ja vaikka se on prosessi sekin. Mutta kyllä ainakin omalla kohdalla on kokenut, että kaiken vaikea antaa anteeksi itselleen. Siinä on prosessia ihan, uskoisin, aika pitkälle tuon elämän loppuun asti. Mutta todella mä rukoilen Jeesusta
valaisemaan sydämeni tilaa ja sydämemme tilaa, niin kuin tuolla Efesolaiskirjeen 1:18 sanottiin. Sillä tavalla hän rauhoittaa, hän lohduttaa sydäntämme. Ja silloin voimme myös vilpittömästi kiittää Jumalaa. Tuossa ihan luven, tuossa on vielä 3 Raamatun kohtaa, mutta menen tuonne psalmi 119. Siinä on muuten hyvin antoisa luku. Huomasin tämän omalle kohdalleni. Psalmi 119 ja 7. Sanotaan näin. Vilpittömin sydämin minä kiitän sinua, kun opin tuntemaan oikeamieliset päätöksesi. Siis tätä rukoilen, että vilpittömin sydämin voisimme kiittää. Silloin se kiitos ja ylistys katoa, kun me rukoushuoneen oven takana me suljemme, vaan se jatkuu. Se jatkuu tavalla ja toisella. Hyvin moninaisessa muodossa se jatkuu. Se ei aina tule lauluna, ei sanoina, vaan se tulee monta kertaa elämän hetkinä. Ja silloin oikein meinaa sydämestä, sydän pulppua silloin, niin kuin tuolla laulussa kuultiin. Ja silloin tulee lohdutettu sydän. Siis meidän sydämemme on asuttu, näkevä, lohdutettu. Silloin sydän rupeaa laulamaan, tulee laulava sydän. Kun lohdutus on, tulee laulava sydän. Ja siinä myöskin tämä psalmi 119-172. Laulakoon suuni sinun lupauksistasi, sillä käskysi ovat hyvät ja oikeat. Näin siellä sanotaan. Ja sitten vielä tuonne Efesolais 5 ja jakeet 19-20. Efesolais 5. Veisatkaa yhdessä psalmeja, ylistysvirsiä ja hengellisiä lauluja. Soittakaa ja laulakaa täydestä sydämestä Herralle. Aamen. Ja kiittäkää aina ja kaikesta Jumalaa, Isää, meidän Herramme, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja sitten luven tuossa Anna-Mari Kaskisen, oli liittyen tuohon lauluvakkaan, mikä on tuolla. Niin luen tässä tämmöisen, joka on minulle hyvin suuri, ja olette joskus täällä kuullut tämän erään henkilön täältä muuttaessa pois, niin tämän runon yhden säkeen tässä. Tässä sanotaan, vaella vapaana, iloitse elämästä, jonka olet saanut lahjaksi. Tee siitä laulu. Siis tee elämästäsi laulu. Nyt sinulla on mahdollisuus, tuolla on lauluvakka, joka ylistää antajaansa. Siis elämästäsi laulu, joka ylistää antajansa. Tee siitä laulu, jossa hehkuvat kaikki luomakunnan värit. Siis kaikki luomakunnan värit. Meille tulee hyvä laulujuhla. Vaella vapaana. Iloitse Jumalasta, jossa on sinun kotisi. Iloitse Kristuksesta, jonka kuoleman tähden sinä saat olla vapaana. Iloitse Pyhästä Hengestä, joka hoitaa sinua koko elämäsi ajan. Vaarat vaani tielleni, ankean ken nostaisi. Sinä vain
kun alenee. Useinakin aamuna on aina noussut mieleen semmoinen ajatus, että nouse, ole kirkas. Tämä Raamatun kohta, joka alkaa näillä sanoilla. Ja sitten rupesin miettimään, että mitä se oikein tarkoittaa, tai kirkas, olla kirkas. Miten minä voin olla kirkas? Sen ymmärrän, että Jumala antaa sitä kirkkautta ja Jeesus ja Pyhä Henki. Mutta että nouse, ole kirkas, käsky niin kuin itselle. Raamatussa puhutaan paljon todella kirkkaudesta. Ja tietosanakirja kuvaa kirkkautta käsitteillä armo, aurinko, herraus, iankaikkinen, Jumala, kauneus, korottaa, kunnia, loisto, paiste, pyhä, taivas, valta. Näin moninaista kuvaa tämä sana kirkas. Sana kirkkaus tavataan usein sekä vanhassa että uudessa testamentissa, ja se merkitsee nimenomaan Jumalan kunniaa, valtaa ja kirkkautta. Entä sana kirkastua? Olla miellyttävä, kaunis, miellyttää, kiillottaa, kirkastaa, puhdistaa, loistaa, valaista, kirkastaa. Jesajan kirjassa 60 jakeesta 1 eteenpäin sanotaan tällä tavalla. Nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi tulee, ja Herran kunnia koittaa sinun ylitsesi. Sillä katso, pimeys peittää maan ja synkeys kansat, mutta sinun ylitsesi koittaa Herra, ja sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa. Se on innostava rohkaisu meille jokaiselle nousta ja olla kirkkaasti Jeesuksen todistaja. Uutta syvyyttä tuo sananpaikka saa, kun sen lukee uudemmasta käännöksestä, 1992 käännöksestä. Nouse, loista kirkkaana, Jerusalem, sillä sinun valosi saapuu ja Herran kirkkaus koittaa sinun yllesi. Katso, pimeys peittää maan, yön synkkyys kansat, mutta sinun taivaallesi kohoaa aamunkoi. Herran kirkkaus hohtaa sinun yllesi. Niin kansat tulevat sinun valosi luo ja kuninkaat sinun aamunkoittoosi.
Lupaus ja solmitun liiton vahvistaminen on annettu Jerusalemille ja sen kautta koko Israelille. Jumala antoi liiton Israelin kansalle. Pari lukua myöhemmin Jesaja kirjoittaa sanat, joita on myös paljon lainattu soveltaen niitä meihin pakana kristittyihin. Sionin tähden minun on puhuttavaa. Jerusalemin takia en voi vaieta, ennen kuin oikeus nousee siellä kuin aurinko ja pelastus kuin leimuava soihtu. Ennen kuin kansat näkevät sinun vanhurskautesi ja kuninkaat sinun kirkkautesi. Sinä saat uuden nimen, jonka Herra itse lausuu julki, ja sinä olet oleva kaunis kruunu Herran kädessä. Kuninkaallinen seppele Jumalan huomassa. Me saamme varmasti ottaa tuonkin kohdan omalle kohdallemme rohkaisuna ja lupauksena tulevasta. Mutta samalla meidän on tajuttava, että se annettiin Israelille ja koskee Jumalan järkkymättömän uskollisuuden takia koskemaan kaikkia juutalaisia. Voisimme ehkä ilmaista asian niin, että kaikki kristityt, jokainen Jeesuksen seuraaja, saa ottaa vanhan testamentin lupaukset hengellisesti omalle kohdalleen. Mutta juutalaisilla, Jumalan Israelilla, on oikeus ottaa ne omakseen konkreettisesti. Kuten esimerkiksi tämä upean Jesajan kohdan, joka rohkaiskoon jokaista meitä, mutta on erityisesti Israelia. Kenelle profeetan sana on suunnattu aivan konkreettisesti, sekä hyvin selvästi, jos luemme Israelin irrallisen jakeen lisäksi muutaman jakeen sitä ennen. Mutta sinä Israel, tämä on Jesajan kirja 41, luku 18 jakeesta eteenpäin. Mutta sinä Israel, minun palvelijani, sinä Jaakob, jonka minä olen valinnut, Abrahamin, minun ystäväni, siemen, jonka minä olen ottanut maan ääristä ja kutsunut maan kaukaisimmilta paikoilta periltä, jolle minä sanoin, sinä olet minun palvelijani, sinut minä olen valinnut, enkä sinua halpana pitänyt. Älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi, älä arkana pälyle, sillä minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua, minä autan sinua, minä tuen sinua vanhurskauteni oikealla kädellä. Katso, häpeän ja pilkan saavat kaikki, jotka palavat vihasta sinua vastaan. Tyhjiin raukeavat ja hukkuvat, jotka sinun kanssasi riitelevät. Jumala on tehnyt Israelin kanssa ikuisen liiton, jonka hän vahvistaa vanhan testamentin teksteissä moneen kertaan ja hyvin selkeästi. Ensimmäinen Mooseksen kirja 17. Kun Abram oli 99 vuoden vanha, ilmestyi Herra hänelle ja sanoi, minä olen Jumala. Kaikki valtias, vaella minun edessäni ja olen nuhteeton. Ja minä teen liittoni meidän välillemme, minun ja sinun, ja lisään sinut ylen runsaasti. Ja Abram lankesi kasvoilleen, ja Jumala puhui hänelle sanoen, katso, tämä on minun liittoni, minun kanssani, sinun kanssasi. Sinusta tulee kansojen paljouden isä. Niin älköön sinua enää kutsuttako Abramiksi, vaan nimesi olkoon Abraham, sillä minä teen sinusta kansojen paljouden isän. Minä teen sinut sangen hedelmälliseksi ja annan sinusta tulla kansoja ja sinusta on palveutuva kuninkaita.
Ja minä teen liiton sinun kanssasi ja sinun jälkeläistesi kanssa sukupolvesta sukupolveen, iankaikkisen liiton ollakseni sinun ja sinun jälkeläistesi Jumala. Ja minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi sen maan, jossa sinä muukalaisena asut. Koko Kanaanin maan ikuiseksi omaisuudeksi. Ja minä olen heidän Jumalansa. Ja Jumala sanoi Abrahamille, mutta sinä pidä minun liittoni, sinä ja sinun jälkeläisesi, sukupolvesta sukupolveen. Jesaja 49, 15 ja 16. Jumala on monin tavoin vakuuttanut lupaustensa luotettavuutta. Jumala on myös vakuuttanut kerran toisensa jälkeen, ettei hän unohda kansansa, vaikka se on luopunut, langennut syntiin ja rikkonut omalta osaltaan liiton. Unhottaako vaimo rintalapsensa niin, ettei hän armahda kohtunsa poikaa? Ja vaikka he unhottaisivatkin, minä en sinua unhota. Katso, kätteni hipiän olen minä sinut piirtänyt. Sinun muurisi ovat aina minun edessäni. Näin Jumala pitää lupauksensa ja liittonsa Israelin kanssa. Ja mekin pakanakansat saamme olla siihen siunaukseen osallisena. Suosittelen muuten Israelin uutisten seuraamista säännöllisesti kanavalla TV7 Israel News kello 21 arki-iltaisin. Tai netin kautta ne näkee myös sieltä, ja sieltä voi arkistosta katsoa useamminkin ohjelman samalla kertaa. Täällä ei kaikkialla näy tuo TV7, että voisi sitten siinä reaaliajassa katsoa. Normaali uutisissa ei paljon puhuta Israelin asioita. Jos palaamme alussa lukemaani, nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi tulee ja Herran kunniaa koittaa yllesi. Nouse, lähde liikkeelle, ole kirkas. Kristuksen valo heijastuu meistä. Niin kuin Jumalan valo heijastuu Jeesuksesta, niin Jeesuksen valo heijastuu myös meistä uskovista. Ainakin pitäisi näkyä. Herran kunnia koittaa ylitsesi, jatkaa tässä. Ja siinä sanotaan, että ylitsesi, että se ei ole pelkästään yllesi, vaan niin kuin ylitsesi. Että se on niin kuin ylivuotavasti mennä meidän päällemme, tämä Herran kunnia. Sillä katso, pimeys peittää maan ja synkeys kansat, mutta sinun ylitsesi koittaa Herra ja sinun yllesi näkyy hänen kunniansa. Tämä Israelille tarkoitettu sopii myös meille yksilöuskoville. Nouse, lähde liikkeelle, ole kirkas. Paavalin toinen kirja tesalonikkalaisille, luvussa 1 ja 10, sanotaan näin. Kun hän sinä päivänä tulee, että hän kirkastuisi pyhissänsä ja olisi ihmeteltävä kaikissa uskovissa, sillä te olette uskoneet meidän todistuksemme. Että hän kirkastuisi pyhissänsä ja olisi ihmeteltävissä kaikissa uskovissa. Siinä on meille tekemistä ja asennetta ja korjaamista asenteessa, jos ei ole sellainen asenne ja emme näytä tätä kirkkautta ja että uskomaton maailma ihmettelee, että ihmettelisi aivan. Sitä varten me aina rukoilemmekin teidän puolestanne, että meidän Jumalamme katsoisi teidät kutsumisensa arvoiseksi ja voimallisesti saattaisi täydelliseksi kaiken teidän halun hyvän ja teidän uskonne teot. Voisi voimallisesti oikein saattaa ja täydelliseksi
kaiken teidän halunne hyvään. Kyllä meillä on vielä vähän opittavaa itselle erikoisesti. Että meidän Herramme Jeesuksen nimi teissä kirkastuisi ja te hänessä, meidän Jumalamme ja Herran Jeesuksen Kristuksen armon mukaan. Että Jeesuksen nimi saisi kirkastua meissä. Sitten vielä, veljet, rukoilkaa meidän edestämme, että Herran sana nopeasti leviäisi ja tulisi kirkastetuksi muuallakin, niin kuin teidän keskuudessanne, myöskin tässä Tohomeren ympäristössä. Ja että me pelastuisimme nurjista ja häijyistä ihmisistä, sillä usko ei ole joka miehen. Tämäkin on totuus, että on ihmisiä meilläkin täällä Tohomajärven ympäristössä, ja että eivät uskoja, vaikka heille puhuttaisiin kuinka, mutta sekin on Jumalan pyhän hengen työtä se, että ihminen tulee sille paikalle, että hän voi ymmärtää nämä asiat omalle kohdalleen ja tämä usko voi syntyä. Ja Jumalahan kutsuu kahdesti jopa kolmasti, mutta eihän ainaisesti kutsu, jos ihminen ei ota vastaan häntä. Mutta Herra on uskollinen, ja hän on vahvistava teitä ja varilleva teidät pahasta. Jatkaa tässä. Ensimmäinen Pietarin kirja, siitä alusta. Luen vielä tässä. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Turmeltumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintöön, joka taivaassa on säilytettynä teitä varten, jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjelutte pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Sen tähden te riemuitsette, vaikka te nyt, jos on tarpeellista vähän aikaa, kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa. Emme aina muista tätä paikkaa, että tulisi myös riemuita silloin, kun, varsinkin silloin, kun olemme päässeet niistä koetuksista ja myöskin niiden koetusten aikana, mitä me uskovatkin saamme kokea, että me voisimme myöskin riemuita. Ja se, sillä tavalla me pääsemme yläpuolelle näiden vaikeuksien, mitä Herra meille sallii ja mitä me kohtaamme. Että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa avattaisiin paljoa kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Hänen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe, ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla, sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastuksen. Ensimmäinen Pietarin kirja, 4. luku 10. Palvelkaa toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut Jumalan moninaisen armon hyvinä huoneenhaltijana. Tuossa edessä jakessa palaan siihen vielä, että sen tähden
te riemuitsitte sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla. Koska vaikka emme häntä näe Jeesusta, mutta hänen, me uskomme häneen ja saamme riemuita kirkastuneella ilolla. Ja sillä tavoin, ja sillä te saavutatte uskon päämäärän. Uskon päämäärä. Se on meille ensiarvoisen tärkeää, että me muistaisimme, mikä se on. Sehän on iankaikkinen taivas ja elämä kirkkaudessa. Jos joku puhuu, puhukoon niin kuin Jumalan sanoja. Jos joku palvelee, palvelkoon sen voiman mukaan, minkä Jumala antaa. Että Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi. Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kunnia ja valta aina ja iankaikkisesti. Amen. Jos joku palvelee, palvelkoon sen voiman mukaan, minkä Jumala antaa. Ei tarvitse siinäkään yhtään ponnistella enempää. Jumala antaa sen tarvittavan voiman. Hän ei välttämättä anna enempää kuin mitä siihen tarvitaan, mutta riittävästi. Ja niin me saamme palvella häntä niin seurakunnan keskellä kuin perheemme tai ystävimme keskellä. Sen voiman mukaan, mikä Jumala antaa. Ja minkä tähden? Että Jumalan nimi tulisi kirkastetuksi. Se on se päämäärä myöskin Jumalalle, että meidän tekomia voisivat kirkastaa hänen nimeään. Rakkaani, älkää odoksuko sitä hellettä, jossa olette ja joka on teille koetukseksi, ikään kuin teille tapahtuisi jotain outoa. Meille voi tulla sairautta, voi olla taloudellisia vaikeuksia, mitä tahansa, mikä ei nyt olekaan sellaista kuin ajattelimme ja suunnittelimme itse. Voi tulla muutoksia elämässämme. Meidän ei tarvitse oudoksua sitä, koska sekin voi olla meille parhaaksi. Jumala itse tietää ja näkee, mitä me tarvitsemme. Ja hänen nimensä voisi kirkastua myöskin niissä tilanteissa, joita hän meille sallii. Ja hän sallii todella niitä monesti sen takia vain, että me ymmärtäisimme kirkastaa hänen nimeään enemmän ja enemmän. Jatkuu tässä. Vaan iloitkaa sitä myöten, kuin olette osallisia Kristuksen kärsimyksistä, että te myös hänen kirkkautensa ilmestymisessä saisitte iloita ja riemuita. Jos teitä solvataan Kristuksen nimen tähden, niin te olette autuvat, sillä kirkkauden ja Jumalan henki lepää teidän päällänne. Näissä vaikeuksissa monesti, niin vaikka me emme aina muista tai arvaa, niin Jumala on luvannut, että kirkkauden ja Jumalan henki lepää erityisesti silloin meidän päällämme. Sananlaskuissa sanotaan, 4. luku 18 jae. Mutta vanhurskasten polku on kuin aamurusko. Se kirkastuu kirkastumistaan sydänpäivään saakka. Jumalattomain tie on kuin pimeys, eivät he tiedä, mihin kompastuvat. Vaikka jumalattomain tie on lavea ja leveä, mutta kun on pimeä, niin he kompastuvat niihin kuoppiin. Mutta jumalalaisten tie, vaikka on kaita, mutta se on valaistu, Jumala itse valaisee, niin siinä on turvallista kuitenkin kulkea.
Poikani, kuuntele minun puhettani, kallista korvasi minun sanoilleni, älköt ne väistyvä silmistäsi, kätke ne sydämesi sisimpään, sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää ja lääke koko hänen ruumiillensa. Yli kaiken varottavan varjelle sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Kuulimme tuossa Pirkon puheessa tästä sydämen tilanteesta. Ja se on todella meille tärkeää, että me varjelemme sydämemme, koska sieltä se elämä lähtee. Mutta jos Jeesus ei siellä saa olla, niin ei sieltä kovin hyvää elämää lähde. Mutta kun Jeesus saa vallata meidän sydämemme enemmän ja enemmän, niin kyllä se näkyy ja se myöskin kirjastaa meidän elämämme muutenkin. Johannes ensimmäinen kirja 14. jae. Ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Ja me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta, kuin ainokaisella pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Toinen korinttilaiskirja 4:6. Sille Jumala, joka sanoi, loistakoon valkeus pimeydestä, on se, joka loisti sydämiimme, että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoissa, levittäisi valoansa. Ja vielä Efesolaiskirje, ensimmäinen luku 17 jae, tähän loppuun. Anoen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut, kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään. Amen.